kill you, man. Boy, are you ready? Sitten me mennään Team Bakery Helsinkiin. Reikki vihreissä, Helsinki sinisissä. Todella ikävä itse, mutta pystyy pysymään vielä hetkellisesti läsnä. Täällä kaveri tulee tukemaan. Erittäin hyvin siirrytään. Toisessa päässä sen sijaan miestä rupeaa kaatumaan jo. Helsingistä yksi maassa. Toinen. Ja stoppai! Mutta onko siinä syynsä, mikä teki tätä nykyistä järjestelmää, kun kutsutaan leikkuulaulla? Boy, are you ready? Sitten me mennään Team Bakery Helsinkiin. Reikki vihreissä, Helsinki sinisissä. Todella ikävä itse, mutta pystyy pysymään vielä hetkellisesti läsnä. Täällä kaveri tulee tukemaan. Erittäin hyvin siirrytään. Toisessa päässä sen sijaan miestä rupeaa kaatumaan jo. Helsingistä yksi maassa. Toinen. Ja stoppai! Team Bakery ensimmäinen. Vajalla minuuksella. Fighters ready? Ready? Fight! Sepä siitä viimeisiä otteluja kerran ennen finaaleja. Hyvät naiset ja herrat ja kaikki muut siellä yleisössä. Saisiko hieman ääntä? Paljonko meitä on täällä tänään? Sieltä nostattu jo. Hieno juoksu, mutta toinen ensin just päässä. Jokainen voi arvata kehituksen määrä, joka on tuossa pyörässä. Korvalla on nyt kyllä hieman ikävä paikka. Ja stoppai!